tulevaisuutemme on uhattuna. Ympäristökriisin keskellä kaikki haluavat olla sankareita, mutta aina teot eivät vastaa puheita. Tässä ohjelmassa paneudumme tuohon ristiriitaan. Ilman fossiiliteollisuuden kytköksiä, ilman kaupallisia intressejä ja ilman viherpesua. Täydellä journalistisella vapaudella. Tämä on Fridays for Futurein 100 kysymystä ilmastosta. Ensimmäisen jakson aiheena on energia. Teollistunut maailma vaatii valtavan määrän energiaa toimijakseen ja suuri osa tuosta energiasta tuotetaan yhä valitettavasti saastuttavalla fossiilienergialla. Yli 2/3 koko maailman kasvihuonekaasupäästöistä tulee energian tuotannosta ja energia-alan murros onkin yksi ilmastonmuutoksen suurimpia ongelmia. Maailman energiatuotannosta vastaavat lähinnä voittoa tavoittelevat yritykset ja energiayhtiöillä onkin ilmastonmuutoksen ratkaisussa keskeinen rooli. Niiden ensisijainen tarkoitus on kuitenkin tuottaa voittoa ja koska uudistukset maksavat, nämä on usein ristiriidassa ympäristön etujen kanssa. Suuri yleisö tiedostaa silti ilmastotoimien tärkeyden, mikä kannustaa energiayhtiöitä esiintymään ympäristöystävällisinä, antoivat niiden teot siihen aihetta tai eivät. Hyvä esimerkki tästä on valtiollinen energiayhtiömme Fortum Oyj. Fortum on Euroopan suurimpia saastuttajia ja sen hiilijalanjälki on suurempi kuin Suomen valtiolla. Fortum kuitenkin panostaa huomattavasti mainontaansa esiintyen ekologisen energiamurroksen edelläkävijänä. Viimeisempänä viestintätekonaan yritys aloitti toimittaja Riku Rantalan kanssa 4. ilmastoaiheisen keskusteluohjelman 100 kysymystä ilmastosta, mistä tämäkin ohjelma sai inspiraationsa. Eli me ollaan täällä nyt sitten tänään keskustelemassa energiasta ja energiatuotannosta. Ja meillä on sitten vieraana täällä meidän asiantuntijavieraana ilmasto- ja energia-asiantuntija Greenpeacelta Kaisa Kosonen ja etänä löytyy myös meidän tutkijatohtori Janne Korhonen. Oikein paljon tervetuloa molemmille. Kiitos. Ja keskustellaan aluksi ihan tällaisista yleisistä kestävään energiaan liittyvistä kysymyksistä. Ja ekana, että mitä eroa on uusiutuvalla ja vähäpäästöisellä energialla? Eli uusiutuva energia perustuu energialähteisiin, jota lähtökohtaisesti pitäisi olla rajattomasti, että se uusiutuu. Toki siihen lasketaan siis biomassa, jota ei käytännössä ole rajattomasti. Kun taas sitten tuuli ja aurinko on tietysti lähtökohtaisesti tämmöisiä ehtymättömiä lähteitä. Ja sitten taas vähäpäästöinen energia tai päästötön, niin siihen sitten lasketaan mukaan myös ydinvoima, joka sitten on myöskin käytännössä verrattain rajaton, vaikka perustuukin uraanipolttoaineisen käyttöön. Ehkä vielä sen lisäyksenä nimenomaan, että biomassahan sinänsä on perinteisesti just laskettu päästöttömäksi, mutta käytännössähän siellä piippupäästä, kun sitä poltetaan, niin päästöjä tulee ja siinä mielessä sitten riippuu siitä aikaskaalasta ja taustaoletuksista, että onko se oikeastaan päästötöntä tai edes vähäpäästöistä ollenkaan. Niin, aivan. No sitten herääkin tämä kysymys siitä, että onko kaikki vähäpäästöinen energia sitten ekologista? Niin, siis asiahan on tosiaan niin, että läheskään kaikki tällainen vähäpäästöiseksi luokiteltu energia niin ei nyt ole sitten ihan välttämättä kuitenkaan hirveän hyvä vaihtoehto ympäristön näkökulmasta kokonaisuutena. Nyt me ollaan aikaisemminkin kritisoitu etenkin tätä biomassan laajaa energiakäyttöä, johon ei meillä maapallolla maapinta-ala kyllä riitä, jos sillä pitäisi ruveta korvaamaan hyvin paljon energian käytöstä. Ja jolla sitten, jos näin edes yritetään, niin sillä tullaan aiheuttamaan isoja ekosysteemivahinkoja. Päästötön tai vähäpäästöinen ja ekologinen, niin nämä eivät ole sitten välttämättä ollenkaan sama asia. Niin ehkä siinä on myös tavallaan nyrkkisääntönä se, että aina kun pystyy niin kuin välttämään energian tuotannon tarvetta ollenkaan, eli jos esimerkiksi rakennukset alun perinkin suunnitellaan tai sitten peruskorjataan mahdollisimman vähän
ulkopuolista energiaa tarvitsevaksi, niin aina parempi, koska se säästetty energia on aina käytännössä se niin kuin ympäristöystävällisin energia. Niin, totta. Ja sä äsken itse asiassa mainitsitkin jo vähän tuosta ydinvoimasta, että mikä on tämän ydinvoiman rooli sitten kestävässä yhteiskunnassa? No siinä ensinnäkin siitä voisi lähteä, että sitä on käytössä aika niin kuin rajallisessa määrässä maita tänä päivänä. Ja on, mitähän se olisi 30, ehkä 40 maata, missä sitä on. Joo, jotakuinkin noin, mutta Niin. täytyy sanoa, että se määrä on lisääntymässä. Mutta että niissä maissa, missä sitä on, niin sitä varmaan tullaan jatkossakin jossain määrin käyttämään, ainakin ne olemassa olevat laitokset pois. Jos nyt lähtee tyhjästä rakentamaan koko sitä järjestelmää, niin se vie aikaa, se vie resursseja, se on aika haastavaa. Niin varmaan harva sille puolelle näin lähtee. Sitten taas ne maat, joissa sitä on, niin niissä maissa varmasti näyttelee roolia. Esimerkiksi Suomessa niin ydinvoima näyttelee roolia päästövähennysten ja sen vähäpäästöisen järjestelmän saavuttamisessa. Mitä tulee sitten ydinvoiman rakentamiseen, niin siinä haasteena on, että se on hirveän kallista ja resurssiintensiivistä ja hidasta, minkä myöskin nämä Suomen uudet hankkeet on todistanut. Et siinähän sitten on toiveita ollut siinä, että tämmöiset uuden tyyppiset niin kuin modulaariset reaktorit, jotka on sitten pienempiä koko luokaltaan ja joita voisi mahdollisesti sarja valmistaa, niin voisi niin kuin viedä sitä ikään kuin uudelle tasolle, uuden toimintalogiikan piiriin, jolloin se mahdollisesti voisi näytellä roolia. Mutta se on aika spekulatiivista tässä vaiheessa. Niin minkä takia sit ydinvoimaa edelleen vastustetaan kauhean paljon ja miten tavallaan olisi helpointa kumota nämä vastustavat väitteet? Eli mikä on ydinvoiman rooli kestävässä yhteiskunnassa? Tämä on sellainen kysymys, mihin me ei vielä tiedetä varmaa vastausta, koska meillä ei ole yhtään kestävää yhteiskuntaa. Tämänhetkisen tutkimuksen valossa niin on mielestäni hyviä syitä uskoa, että mikäli näihin vähähiilisiin energiajärjestelmiin sisältyy jonkin verran ydinvoimaa, niin silloin tämä energiajärjestelmän kokonaiskustannus jää alemmaksi, joskus jossakin malleissa jopa merkittävästi alemmaksi kuin silloin, jos yritetään pärjätä ilman. No, nämä on tietysti kaikki tällaisia mallinnuksia, joissa on paljon epävarmuuksia. Ja henkilökohtaisesti uskon, tosin en voi tietää, koska tätä ei ole vielä kokeiltu missään oikeasti, mutta uskon silti, että jos me haluaisimme, niin me kyllä voisimme pärjätä ihan hyvin ilman ydinvoimaa. Mutta silloin hintana olisi se, että tämän järjestelmän kokonaiskustannukset, jotka joku joutuu maksamaan, tulee olemaan jonkun verran suurempia. Kysymys on nyt siitä, kuinka paljon suurempia ja kuinka paljon ihmiset oikeasti sitä välittää. Itse en usko, että tämä on ihan niin senttipeliä kuin mitä joskus esitetään, eli kyllä ihmiset saattaa ihan iloisesti maksaa pikkusen enemmän siitä vaikka sähköstä, jos sitten esimerkiksi ydinvoimaa ei ole. Toisaalta tässä on sitten sellaisia kysymyksiä, että todellisuudessahan siis ydinvoima on suhteellisen resurssitehokas tapa tuottaa sähköä. Eli vaikka se yksi voimala nyt niin vaatii paljon betonia ja terästä, niin sen tuotantokin on melko suurta. Tämä ei ole ehkä sinänsä niin valtava ongelma, mutta yksi sellainen ihan kysymys, mikä minun mielestä herää näissä, on se, että jokainen ydinvoimala, mikä rakennetaan, niin helpottaa tätä järjestelmän rakentamista sillä lailla, että se on useampi tuhat tuulivoimalla, mitä ei tarvitse sitten vastaavasti pystyttää. Ja nyt jo esimerkiksi näkyy tuon Norjassa, että tuulivoiman rakentaminen tuulivoiman suosio on laskenut. Tämä on ihan täysin ennustettavissa, että mitä enemmän sitä rakennetaan, niin sitä useammalle sitten alkaa siinä horisontissa näkymään näitä voimaloita. Ja sitä voimakkaammaksi sitten vastustus nousee. Sanoisin, että niinku, siihen ei välttämättä johonkaan jäädä niinku jumiin. Et se ei ole kuitenkaan se, niinku, mikä tämän lopulta ratkaisee, vaan niinku olennaisinta on saada ne päästörajat mahdollisimman tiukiksi ja firmat näyttämään, niinku, firmat esittämään omat bisnesmallinsa, missä ne pysyy niiden päästörajojen puitteissa. Eikä silleen, että enää niinku, luotetaan johonkin teknologiaan, olisi sitten luonnolliset ydinvoimalat tai jotkut muut, jotka tulee ehkä joskus, vaan että sitten myös se oma liiketoimintamalli pistetään siihen malliin, että uskotaan, että se tulee. Niin, eli tässäkin tosiaan just tärkeää muistaa se, että meidän pitäisi vaatia enemmän sitä, että pysytään niissä päästörajoissa ja sitten sitä kautta yritetään ratkaista tätä ilmastokriisiä. Ja puhutaan sitten tosiaan Fortumista. Eli ihan ekana siis
Fortum, meidän valtioyhtiö, sanoo olevansa ekologinen ja kampanjoivansa just meidän tulevaisuuden puolesta. Mutta nyt esimerkiksi tänä keväänä Fortum on just avannut uuden hiilivoimalan Saksaan, Datteln 4. Niin onko nämä Fortumin väitteet esimerkiksi täällä Suomessa tämmöisestä ekologisuudesta ja tulevaisuuden puolesta puhumista, niin onko ne perusteltuja? No Fortumillahan on paljon myös niinku hyvää tekemistä, hyviä projekteja ja hyvää semmoista niinku ajattelua. Mutta kun nyt me ollaan siinä tilanteessa tässä ilmastokriisin kanssa, että nyt semmoinen niinku ihan kiva ei enää riitä, tai semmoinen, että vähitellen niinku parannellaan, vaan nyt on se hetki tässä kamppailussa, että pitää kerta kaikkiaan tehdä riittävästi. Ja sen takia me pistetään Fortumiin, ollaan pistetty niin paljon paineita, että se on suomalainen, pohjoismainen valtionyhtiö. Se on Suomen historian suurin yritys. Ja siitä on tullut nyt Uniper-kauppojen myötä myös iso eurooppalainen toimija ja vaikuttaja. Ja silloin on todella tärkeää, että nimenomaan ei tehdä vaan sinne päin, vaan että kun meillä valtion omistajaohjaus edellyttää, että yritykset huomioi Pariisin ilmastosopimuksia ja tuo liiketoimintaansa käytännössä niin linjaa sen ja 1,5 asteen tavoitteen kanssa, niin se on sitten se politiikka, mitä suomalainen valtioyritys tekee. Ja silloin se, että avataan vaikka uutta hiilivoimalaa tai hankaloitetaan toisen maan hiilivoiman alasajoa tai niin kuin viherpestään fossiilikaasua, niin se ei vaan käy. Ei nämä ainakaan siis nämä Fortumin toimet, mitä se nyt toimii, niin ei sitä voi ainakaan pitää minun mielestä mitenkään eettisesti perusteltua. Eli kyllähän niin he tekevät tässä siinä ihan selkeän vääryyden, että ovat vielä 2020 avaamassa hiilivoimalla. Vaikka siis on ihan totta, että heillä on myös hyviäkin yrityksiä mukana siinä, hyvää toimintaa, niin tämä ei kuitenkaan voi olla sillä lailla, että sillä sitten viherpestään pois se, että tehdään tällaista aktiivisen vahingollista toimintaa. Tästä yhdestä hiilivoimalasta on puhuttu aika paljon, tästä Saksan avatusta Datteln 4 hiilivoimalasta. Ja Fortum usein sanoikin, että no, miksi nyt niin jäätte jumiin siihen yhteen hiilivoimalaan? Katsokaa, että me suljetaan 4 muuta ja näin poispäin. No ensinnäkin nämä 4 muuta olisi mennyt kiinni joka tapauksessa. Yhdessä niistä oli tehty jo sulkemispäätös, ne muut on niin vähäisellä käytöllä, että ei se ole niin taloudellisesti kannattavaa muutenkaan. Sitten toisekseen, kun YK:n pääsihteeriä myöten koko ajan niin jankutetaan sitä, että nyt ei olla enää siinä tilanteessa, missä suljetaan vanhoja ja sitten avataan uusia, vaan nyt suljetaan vanhoja eikä avata enää uusia. Ja sitten kolmanneksi myös, että okei, Fortum sanoo, että tämä on onko tämä nyt symbolinen taisto, että yksi hiilivoimala. Tavallaan juurikin sitä, että jos te ette edes uutena omistajana, uutena suomalaisena pohjoismaisena omistajana saa sanottua juurikin tämän yhden voimalan kohdalla, että riittää. Tällainen on meidän uusi linja ja tähän me vedetään se raja. Miten ne olettaa, että sit tavallaan se isompi kuva olisi ymmärrettävää. Ja sitten koko ajan pitää mielessä, että jos me halutaan, että esimerkiksi Intian ja Kiinan kaltaiset maat ei enää tee sitä, että ne sulkee vanhoja voimaloita ja avaa uuden tilalle, niin sitten varmaan meidän pitää ihan itsekin toimia niin. Milloin sitten esimerkiksi Datteln 4 ja muut tämmöiset Fortumin ja Uniperin omistamat hiilivoimalat sitten suljetaan? No, mä itse uskon, että nämä Fortumin ilmoittamat päivämäärät siitä, että milloin se suljetaan, niin eivät tule pitämään paikkaansa, että se tullaan todennäköisesti sulkemaan kannattamattomana tällä vuosikymmenellä. Pitäisin ihan hyvänä asiana, että jos tästä sitten kävisi niin, että Fortum joutuisi tekemään isoja alaskirjauksia ja ottamaan takkiin tässä. Tämä pelihän ei ratkea sillä lailla, että rakennetaan lisää vähäpäästöistä energiantuotantoa, vaan sillä suljetaan fossiilista tuotantoa. Sitten tässä onkin se, että ainakin viimeisessä yhtiökokouksessaan just Fortum periaatteessa kieltäytyi sitoutumasta tähän Pariisin ilmastosopimukseen ja tähän 1,5 asteen lämpenemisasteen tavoitteeseen. Ja he vetosivat siis tähän yrityslainsäädäntöön. Onko teidän mielestä tämmöinen päätös perusteltu ja onko se sitten muuten Fortumin toiminta niin linjassa jo sen ilmastosopimuksen kanssa, että voi kieltäytyä tuohon tavoitteeseen niin kuin sitoutumisesta? Eihän WWF olisi tämmöistä aloitetta tehnyt, ellei ne olisi juristien kanssa käynyt läpi, että se on mahdollista. Ja Fortum on tässäkin nyt sitten yksi tekosyy, mitä ne on sanonut, että silloin varsinkin, että tämä meidän Uniper-omistus on vielä niin uusi, että meillä ei ole selvää päätösvaltaa ja pitää nyt odottaa. No nyt meillä on siellä selkeä niin kuin enemmistöomistus. Ja nyt kaikki odottavatkin, niin meillekin niin tulee ensimmäinen yhteinen strategia ulos joulukuun 3. päivä, että onko se linjassa 1,5 asteen kanssa.
Ja tuossa, jos niin katsoo sitä, että vaikka mitä Fortumin edustajat puhuu julkisuudessa, että esimerkiksi tässä televisiossa puhuvat, niin he hyvin paljon vetoavat sitten tällaiseen, että heillä on tämä rakentavat kaasuverkkoa tai että kaasuinfrastruktuuria, mikä sitten joskus ehkä toimisi tällä niin sanotulla vihreä kaasu. Ja tämähän on aika pitkälti semmoista tällä hetkellä niin enemmänkin hämäystä, koska tällaista vihreää kaasua ei ole juurikaan. Ja vaikka on niin, että sen valmistamisessa käytettävän tekniikan hinta tulee nopeasti alas, niin nykyisillä tämmöisillä ennustajilla siitä, että miten tämmöisen vihreän kaasun, eli siis synteettisen metaanin hinta kehittyy, niin kyllä siinä menee 20 vuotta ennen kuin sillä tavalla saadaan ajettua maakaasu ulos kaasuverkosta, fossiilinen maakaasu, ja voi olla ettei sittenkään. Eli kyllä tässä pitää lähteä siitä, että sitä kaasun käyttöä sille ihan oikeasti niin kuin pyritään rajoittamaan, eikä niin, että sitä rakennetaan vain lisää. Ja kyllä se nimenomaan Fortum Uniperin kannalta se keskustelu, mikä tulee yhä ajankohtaisemmaksi, niin on nimenomaan tämä fossiilikaasu, sen kohtalo tuolla Keski-Euroopassa. Ja se, että kun tehdään uusia investointeja, niin tehdäänkö niitä edelleen kuitenkin siihen niin kuin fossiilikaasuun perustuvaan liiketoimintamalliin ja uskoon siihen, että sille kysyntää riittää, vai lähdetäänkö sitten aidosti tekemään sitä niin kuin siihen vihreäseen kaasuun, synteettiseen metaaniin ja vetytalouteen siirtymisen mahdollistavia investointeja. Se on sitten aika eri asia. Se, mitä Fortum Uniper on tehnyt yhdessä öljy- ja kaasuteollisuuden lobbausporukan kanssa tuolla Brysselissä on, että ne vaatii esimerkiksi niin kutsuttua vihreätä vetyä, eli uusiutuvilla tuotettua vetyä samalle linjalle tämmöisen niin kutsutun sinisen vedyn kanssa, eli maakaasureformoinnilla tehtävän vedyn, josta sitten otettaisiin tämä hiilidioksidi talteen tämmöisellä CCS-teknologialla. Yes. Ja joko haudattaisiin maan alle tai käyttäisiin uudelleen. Siinäkin on niinku just, että minkä ihmeen takia niiden pitäisi olla samalla linjalla, kun ne on ihan eri teknologiat ympäristövaikutuksiltaan. Kun Fortum puhuu niinku puhtaasta kaasusta, eli viitaten just ilmeisesti tähän vetyyn, niin Janne, onko sun mielestä vedyn energiakäyttö niinku oikeasti sit puhdasta ja mikä on tavallaan sen vedyn rooli sit kestävässä yhteiskunnassa? Vedyllä tulee olemaan ihan keskeinen rooli, koska me tullaan tarvitsemaan vetyä hyvin monenlaisissa kemianteollisuuden ja muissa teollisuuden prosesseissa, esimerkiksi tuottamaan lämpötiloja, mihin pelkällä sähköllä on vaikea päästä. Eli me tullaan tarvitsemaan tätä vetyä ihan todella paljon. Ja se, me tiedämme, että miten me pystyttäisiin rakentamaan tätä kautta kestävä yhteiskunta, ja se tapahtuu niin, että sähköistetään ihan kaikki, mitä me voidaan sähköistää, ja sitten tehdään loppu, mitä ei voida sähköistää, niin kemianteollisuuden tempuilla juuri tästä vedystä, joka tuotetaan vähäpäästöisellä sähköllä näissä elektrolyysilaitoksissa. Ja silloin, jos oikeasti tehdään niin, että on tämmöinen elektrolyysilaitos, joka toimii aidosti vähäpäästöisellä sähköllä, niin silloin ollaan kyllä niin kuin, mielestäni voidaan puhua ihan tästä puhtaasta kaasusta. Mutta nämä on vielä hyvin pieni osa tätä tuotantoa, siis se ei edes oikein näy tilastoissa tämmöisen vetykaasun tuotanto. Siinä tulee kestämättä, tulee myöskin yllättämään tässäkin tämä muutoksen nopeus monet, mutta on vielä 10 vuoden urakka ennen kuin tämä elektrolyysikaasu syrjäyttää fossiilisesta maakaasusta tuotetun vedyn niissä kohteissa, missä nykyään käytetään vetyä. Tästä on vielä sitten matkaa siihen, että mistä Fortum nyt puhuu, eli siitä, että käytettäisiin sitten vetyä ikään kuin siellä maakaasuverkossa korvaamaan tätä fossiilista maakaasua. Et jos en ihan väärässä ole, niin nykyisellään tähän maakaasuverkkoon ei voida lisätä kuin ihan joitakin prosentteja, muistaakseni noin 5% vetyä. Eli se vaatisi tämmöinen pelkän vedyn käyttö ihan toisenlaiset kaasuverkostot kuin ne, mihinkä Fortum investoi. Ja tuossa on se olennainen juttu just, että minkä takia tämmöistä niin kuin maakaasulla tuotettua vetyä ei pidä laittaa samalle linjalle uusiutuvalla tuotetun vedyn kanssa. Ja jos ne kilpailee samoista rahoista nyt, niin sitten se vihreä vety ei pääse
kehittymään sieltä sen niin kuin likaisen vedyn ohi. Niin. Eli sen takia se on nyt se, minkä takia, ja se on se, mistä me ollaan vahvasti eri mieltä vaikkapa Fortum Uniperin kanssa siitä, että mihinkä Euroopan elvytysmiljardeja pitäisi pystyä käyttämään. Oli niin kuin vissiin liittyen tähän hiilivoimalaan vielä sen verran, että kun tämä Fortumin omistama Uniper on nyt sit vaatinut näiltä Alankomailta jättikorvauksia, ja tämä johtuu ihan siis siitä, että Alankomaat on tosiaan ajamassa hiilivoimansa alas, ja nyt niin kuin Fortum ja Uniper uhkaa itse asiassa viedä koko maan välimiesoikeuteen. Ja onko niin kuin nämä Fortumin toimet sitten oikeutettuja ja perusteltuja tässä tilanteessa? No ikään kuin liiketoiminnasta näkökulmasta voi tietysti ajatella näin, että hei, että meille on tähän mennessä annettu vihreätä valoa, että tämmöistä voi vielä Hollantiin rakentaa. Me rakennettiin ja nyt me ei sitten saataisikaan sitä pitää sen käyttöikänsä niin kuin loppuun, että me tullaan menettämään rahoja, tämä on epäreilua. Tämä on niin kuin se perinteinen ajattelu. No sitten käytännössä siinä tilanteessa, kun Fortum osti Uniperin, niin se niin kuin mikään tästä ei tullut Fortumille yllätyksenä. Se tiesi, että tämmöinen virheinvestointi on menty tekemään, se olisi kannattanut alaskirjata jo niin kuin saman tien omissa niin kuin laskelmissa. Joo, aina voi niin kuin ajatella, että Hollannin edelliset hallitukset on tehnyt virheitä, kun ne on antanut näitä lupia alun perin mennä läpi. Mutta ei siihen voida jäädä nyt jumiin. Kyllä yritysten on pitänyt tietää hyvin pitkään jo, että mitkä ne ilmastotieteestä tulevat aikataulut ja vaatimukset sille, että missä ajassa hiilivoimaa pitää niin kuin ajaa alas. Niin ei niiden pitäisi tulla yllätyksenä. Ja siinä mielessä esimerkiksi Suomessa, kun tehtiin silloin viime hallituskaudella hiilivoima-alasajolaki, niin ei täällä yrityksille mitään korvauksia siitä makseta. Ihan sen takia, että meillä perustuslakivaliokunta näki, että kyllä tämä on ollut tiedossa ihan riittävän pitkään, että jos et ole tähän varautunut, niin se on sitten huono liiketoimintaa. Että jälleen kerran, jos haluaisi olla suora selkäinen yritys, joka lähtee siitä, että okei, haluamme auttaa eurooppalaista yhteiskuntaa pääsemään eroon hiilestä mahdollisimman helposti, niin sitten ne varmaan toimisi toisin. Yep. Eli eihän tähän ole sillä niin ei tässä oikein mitään sellaisia moraalisia perusteita, että me tätä enkä hyvänä pitää ja kyllä niin kuin häpeämätöntä, häikäilemätöntä toimintaa kaiken kaikkiaan. Onko sitten tämmöisiä oikeasti vihreitä energiayhtiöitä olemassa, ja jos on, niin mistä sellaisen voisi mahdollisesti tunnistaa? Varmaan sellaisia täysin niin kuin synnittömiä yhtiöitä tuskin löytyy. Joo, tietenkin on tavallaan, että mitä pienemmän kokoluokan yritykseen mennään, niin sitä helpompaa sen olla ikään kuin vaikka niin tuottaa pelkästään puhdasta tai verrattain puhdasta sähköä tai lämpöä. Sitten taas jos puhutaan sellaista isomman kokoluokan firmoista, jotka sitten usein esimerkiksi niin kuin Suomessa kaupunkien omistamia tai kaupunkiyhtiöitä, niin sitten niillä on myös sitä lämmöntuotantoa ja se, että se olisi täysin vaikka polttovapaata, niin sitähän tällä hetkellä ei niin kuin ole, että eri firmat on niin kuin erinäisissä vaiheissa sitä matkaansa. Mutta se, minkä takia meillä on päähuomio esimerkiksi ollut Fortumissa, on nimenomaan se iso koko ja se iso vaikutusvalta, mikä sillä on, ja myös se niin kuin kyky, potentiaali tehdä isoja siirtoja. Että nehän ei ole sitten taas samalla tavalla kiinni esimerkiksi kuntien taloudessa ja sen antamassa liikkumavarassa kuin mitä kuntayhtiöt tulee. Et sitä se vaatii nyt myös tämä niinku, ilmastokriisin ratkaisu, että jossain määrin niinku hypätään tuntemattomaan ja luotetaan, että sitten kun me tehdään selkeät päätökset, että me luovutaan fossiilista, niin sitten sitä kysyntää niille ratkaisuille niinku tulee. Niin kauan kun me yritetään pitää molempaa järjestelmää yhtä aikaa pystyssä, niin silloin ne ratkaisutkaan ei pääse niinku kukkimaan. Eli tosiaan sitten itse tämä kuluttajan rooli tähän viimeisenä kysymyksenä, niin miten me voidaan kuluttajina tehdä siihen, että me tuetaan tällaista siirtymistä kestävään yhteiskuntaan? Mä olisin ennen kaikkea sitä mieltä, että tunnistetaan roolimme aktiivisena yhteiskunnallisena toimijana ja vaikuttajina. Just se, että ei vaan tyydytä siihen, että mitä ikään kuin markkinoilla on tarjolla, vaan vaaditaan, ettei siellä markkinoilla ole enää huonoja vaihtoehtoja kenellekään tarjolla. Ja se vaatii aina sitä yhteiskunnallista vaikuttamista, että joko vaaditaan lakeja kohdilleen, taloudellisia kannusteita, oli kyse sitten veroista tai vaikkapa innovaatiotuista, joita myöskin säädetään siellä sitten poliitikkojen toimesta kohdilleen, ja että vaaditaan suoraan yrityksiltä liiketoimintastrategioita kohdilleen, eikä vaan tyydytä siihen kuluttajan rooliin. Toki kuluttajakin voi sitten niin kuin esimerkiksi energia-asioissa hankkia itselleen puhtaan sähkön sopimuksen tai liikennevalinnoissa
jättää se auto ostamatta, jos sitä ei tarvitse, tai jos sen tarvii, niin sit se on sähköauto ja näin poispäin. Mutta kyllä ennen kaikkea niin kannustaisin siihen, että hanki porukka, jonka kanssa on kiva tehdä yhteiskunnallista vaikuttamista ja tee sitä. Tämä ei oikein toimi tämä homma, jos me kaikki vaan kulutetaan tätä maapalloa. Meidän pitäisi ehkä, mä suosittelisin ihmisillä sillä näiden vallitsevien opittujen totuuksien kyseenalaistamista. Jossain vaiheessa se muuttuu ja sitten taas ihmetellään, että minkä takia ihmiset uskoo noin pitkään noin hölmöjä juttuja. Ja se muutos tulee tapahtumaan ennen kaikkea poliittisesti. Eli minun mielestä edelleen se tärkein ympäristöteko, mitä voi tehdä, on äänestää ja olla muutenkin aktiivinen. Siis demokratia ei toimi, jos se on vain 4 vuoden välein käytetään äänestämistä, eli pitäisi olla aktiivinen kansalainen. Mä oon suositellut paljon tätä, että lähtekää näihin mielenosoituksiin, nämä on tehokkaita oikeasti. Mä oon 14 vuotta tätä asiaa selvitellyt ja sanoisin, että ne on enemmän nyt niin potkineet monia juttuja liikkeelle kuin kovin monen vuoden niin tämmöinen yritys, vaikka tietysti tällaista niin taustalla vaikuttamistakin tarvitaan. Nimenomaan Suomesta on aivan mahtava esimerkki tästä. Että silloin kun tämä IPCC-raportti 2018 tuli, niin meilläkin se otettiin vastaan tutkijoiden ja poliitikkojen ja muiden toimesta. Ja esimerkiksi Yle sit kyseli ensin Markku Ollikaiselta, että mitä tämä tarkoittaa, että pitäisikö ilmastopaneelin puheenjohtajalta, että pitäisikö tässä tavoitteita tarkistaa, ja hän oli, että kyllä. Kun taas sitten edellisen hallituksen edustaja sanoi, että meillä on tavoitteet ihan kohdillaan, että tämä on erittäin vakava asia, mutta Suomi on niin kuin maailman kärkeä, ei tässä mitään. Ja suomalaiset ei tyytynyt siihen vastaukseen, vaan mentiin kaduille massoittain, suurimmat mielenosoitukset ikinä. Ei tyydytty siihen, että me ollaan pieni toimija, ei tässä mitään väliä. Vaadittiin, että nyt ne tavoitteet kohdilleen, niin kuin tutkijat esittää. Tutkijat esitti meillä, että hiilineutraalisuus 2035, eli 10 vuodella aikaistettiin meidän hiilineutraalisuustavoitetta. Että nimenomaan uskalletaan ja pystytään vaatia enemmän niin kuin toimintaa ja sitä, että niitä päätöksiä tehdään sitten. Ja nyt kun kunnallisvaalit tulee, niin sekin on mun mielestä ollut tosi kiinnostavaa ja ihan huikeeta, että se on nimenomaan näkynyt se paine myös tuolla todella pienillä paikkakunnilla. Niin. Vaan se tarkoittaa sitä, että ei ollut mikään Helsinki-ilmiö, vaan se on ollut koko Suomi-ilmiö. Ja sitä me tarvitaan kuntavaaleissa, että se näkyy myös, että ilmasto ei unohdu. Kunnissa oikeasti tehdään tosi paljon tosi tärkeitä päätöksiä. Siellä kannattaa ihan oman kunnan toimintaan kannattaa vaikuttaa. Ylipäätään sille, että jos ei heti tule näkyvää tulosta vaikka jollakin, niin se ei kannata siihen sitten tyytyä, koska nämä on hitaita juttuja. Se on tällä vuosikymmenellä nyt tullaan tämä pelipitkä ratkaisu. Mä uskon, että tässä tulee käymään sillä, että me tehdään nämä muutokset, mitä yhteiskuntaan tarvitaan, ja sitten ihan niin kuin aina ennenkin, kun on tehty tämmöisiä yhteiskuntaa parantavia muutoksia, niin sitten ihmetellään jälkikäteen, että minkä takia näitä ei tehty aikaisemmin. Niin siinä on aika helppo ehkä ensin innostua ja sitten jotenkin lannistua siitä, että onko tämä kaikki hirveän vaikeaa ja mitä pitäisi mun kaikki tämä jotenkin tajuta ja osata, en mä ole tajua mistään mitään. Sitten pitää päästä sen vaiheen yli. Ei tarvitse ymmärtää kaikkea. Ei tarvitse ymmärtää ikään kuin suurimmasta osasta mitään. Riittää, että ymmärtää sen, että meidän tehtävä kansalaisina on vaatia päättäjiltä niitä vastauksia ja päätöksiä. Ja sitten jos ei tiedä, niin aina voisit katsoa, että ketkä tietää ja kysyä niiltä. Tieto ei ole se ongelma, sitä ei tästä maailmasta puutu. Sitä puuttuu, että olisi sitkeitä kansalaisia, jotka vaatii, että näitä ilmastotavoitteita ja ilmastolupauksia viedään maaliin. Meidän pitää näyttää 1,5 asteen maailman mahdolliseksi. Jes, aivan samaa mieltä. Ja oikein paljon kiitoksia edelleen mun puolesta, että pääsitte molemmat. Ja samalla haluan kiittää noita meidän kaikkia katsojia. Tämä oli tämänkertainen jakso energiasta. Ensi viikolla palataan ruutuun ja silloin on meitä kaikkia koskettava ja liikuttava aihe liikenne kyseessä. Että ei muuta kuin ensi viikkoon ja Fridays for Future Suomi toivottaa kaikille ihan energisoivaa viikkoa.